Pääministeri Petteri Orpo, Niina Kanniainen Orpo ja valtiovarainministeri Riikka Purra ja Mikko Välimaa. Opetusministeri Anna-Maja Henriksson, RKP:n puheenjohtaja ja Janne Henriksson. Ja tässä sosiaaliturvaministeri Sanni Grahn-Laasonen ja puoliso Arttu Laasonen. Tervetuloa myös uutisten katsojat mukaan tähän lähetykseen, jossa hallitus on juuri tervehtimässä presidenttiä. Siinä ympäristö- ja ilmastoministeri Kai Mykkänen yhdessä Anna Puolisoinen. Ja tässä puolustusministeri Antti Häkkänen ja Henna Pajulammi. Maa- ja metsätalousministeri Sari Essayah ja diakoniatyöntekijä Robert Knapp. Ja Mimmi Pekurin suunnittelemassa asussa Sari Essayah. Ja tässä kättelee ulkoministeri Elina Valtonen ja Jussi Heikelä. Oikeusministeri Leena Meri,